Jätäis kaikki, mä oon Pakpa, ja nyt ois vuorossa vähän japanilaista peliä nimeltä Bathroom. Ja niinku te näette, tää on Japania. Mä en tiedä mitä tossa lukee, mutta tää on tällainen omanlainen kauhupelinsä, että me ollaan täällä vessassa. Toi on lukossa, täällä kasvissa on jotain. Ah, mä löysin avaimen heti. Okei, tää alkoi hyvin, mä löysin avaimen. Oo, miksi mä voin katsoa peiliä? Noho! Mä voin käännää tätä peiliä näin. Cool. Tässä on todella kauniit grafiikat tässä pelissä. Tää on niinku todella aidon näköinen. Mä osin tietää, miksi ikkuna heijastaa. Mikä toi ääni oli? Eiks mä oon yksin täällä? Miks mä ois vessas? Kun mä oon ilmeisesti lukkojen takana täällä ja mun pitää varmaan päästä ovesta ulos. Kenties. Okei, okay, mulla ei ole... Oho, väärnappi. Mulla ei oo... Pitäis mä ottaa valo pois päältä. Valo päälle. Mä saan rämpätä valoja, et sinä. Toi pelottaa, kukaan ei saa, mutta hei, täällä on kuvia. Okei, tossa on joku vuosiluku. Ja tuolla on joku koodi. Nuo äänteet kuulosti kivalta. Kiva olla vessassa tai oikeastaan kylpyhuoneessa. Sitten jää kuulla jotain kuiskaamisia. Okei, musta tuntuu vähän siltä, että tää näyttää vähän omalla tavallaan koodilta, kun tässä on näitä kuvia tälleen ja sit menee tolleen omituisesti. Mikäs tämä on? Okei, tää on ilmeisesti peliohjeet! Mitä mä teen kontrollilla? Mä voin mennä kyykkyyn, enkä voi pedaalle, en voi mennä. Mulla ei ole peilikuva, mitäs täällä on? Okei, tämä kertookin todella paljon. En ymmärrä sanaakaan. Mutta voin mennä kuitenkin kyykkyyn. Tässä on auki ilmeisesti nyt, kun mä löysin sen avaimen. Siellä on taas joku lappu, totta, siis se on... Tämä lappu on kaikkea muuta paitsi selvästi luettavaa. Minä en ymmärrä sanaakaan. Koputtiko joku? Minä olen täällä asioilla. Okei, väärnappi. Olen täällä asioilla, kukaan ei saa tunketa. Mitäs tuolla? Ei varmaan mitään. Onko täällä jotain? Ei. Mun pitää... Mä en tiedä, mitä mun pitää tehdä. Mun pitää löytää se koodi tohon. Tapahtuuko täällä, jos mä otan valo pois? Näkyykö täällä jotain uudella tavalla? No! Kuka laittoi valo päälle? Okei. Okay. Se kiusaa mua sammuttamaan valot. Mä kiusaan sitä laittamaan takaisin. Näkyykö täällä nyt mitään? Taikka piru pelottavaa. Okei, okay, mitä täällä tapahtuu? Tää peili venyttää asioita todella Valot. Valot! Älä sammuta valoja minulta! Se ei ole kivaa, tiesitkö sitä? Mä inhoan oo pimeässä, varsinkin kun on kylpyhuone kyseessä. Mut mikäs näiden tarina on? Näissä on vuosiluvut. Aika vanha kuva, sit se on 2-2. Hetkonen, toi vuosiluku on 1982. 1993. Ei, toi on 82, 93, 90. Tänään Tää kuulostaa ihan siltä, kun joku kauna olisi tulossa tänne vessaan. Mä haluan pöydän läpi. Oh shit. Hei, täällä on taulu. Mä pääsin... Tää on kätevää. Tää on taas 93, 1-2. Mitä? Okei, tässä voi zoomatakin. Ihan eka ollu. Mitä mä sanoin niistä valojen kiinni laittamisesta? Niitä ei laita kiinni, kun huomenee hiuksia silmään. Niitä ei laita kiinni, kun mä tutkin näitä vuosilukoja. Eli eka olis tämä. Ja sitten... Eli... Mä tarttisin melkein kynää paperi, se on 2-2, mutta sitten taas mitä toi 2-2 meinaa? 2-2-6-9-4-5. Okei, tähän ei mahdu enempää. Okei, se ei ollut se, jos se on sitten 4-5-1-2. Okei, se ei ollut sekään. Mikä toi on? Vaan se on vessanpönttö, jaha, ja mä voisin katsoa, mikä toi? Nyt ne valot päälle takaisin. Minä olisin katsoa minkä tai pöntö, kun sitä painaa, kun tulee hassu ääni, mutta no. Tietenkin, kun mä vedän sen pössön. Pöntö, kun mä painan tota. Mut mihin mun pitää... Ah, valot päälle. Oh fuck, mä en saa valoja enää päälle.
Mä en saa valoja enää. Oh shit. Mä en saa valoja enää päällä ja täällä kuuluu outo ääni. Hello? No thank you. No thank you. Peilit meni mustiks. Oh shit, tämä on pelottavaa. Voitko pitää ne valot päällä? Se olisi ihan mukavaa, se valot olisi päällä. Oh, ahdistavaa. Tuleeko joku vapauttaa mut täältä vessasta ulos? Mä en näe mitään, tää on pelottavaa. Halo? Onks täällä vessassa joku? Hello? Onko täällä joku mun kanssa täällä vessassa? Mä en tykkää tommoista hirviöistä, hyvin kamala. Okei, mä näen ulos! Siellä on vapaus, mutta... Kiva tietää, että se on tollanen. Mun pitää tää sanoa, että kun tää peli, niin kun te näette, tää on japaniksi, ei tässä toisin sanoen ei oikein kerrota, mitä pitää tehdä ja näin. Niin mä joudun kattoo netistä vähän jälppiä. Koska mä en osaa japania, joten ihan ymmärrettävää, mä en pääsisi tästä eteenpäin, jos mä en katsoisi netistä vähän apuja tähän touhuun. Mun pitäisi löytää joku päiväkirjan sivu tai joku vastaava, mistä mä sitten luen jotain koodipätkiä tai jotain, mutta mä en nyt oikein tiedä, mistä täällä on joku päiväkirja. Se on tämä. Tämä on päiväkirja. Ja mun pitäisi nyt tästä saada jotain numeroita. Mutta joo, kun mä en tosiaan osaa sitä japania, niin... ei mene muuta kuin... Voisi eka yrittää vielä pari kertaa arvutella itse näitä numeroita ja sitten katsoa, osuuko oikeaan. Jos olisi vaikka teme. Toi kuulosti aika hyvältä. What? Mä ilmeisesti sain sen auki tai mä pukitin tämän pelin. Mitä tapahtui? Pääsinkö mä ulos? Oh, mä pääsin ulos. Oh damn. Mä itse pääsin ulos. Mä en tiedä, haluanko mä ottaa ulkoa, koska se hirviö on täällä varmaan. Ai, tästä alkaa uusi pusle vai? Eka mä olin suihkuhuoneessa, nyt mä oon makuuhuoneessa. Ja tästä... Ahaa, siellä on verta! Tästä saa todella paljon selvääkin, mutta... Okei, okay, E. Ja F. Kiitos peli, että annat minulle kuitenkin tämän mahdollisuuden. Mä voin näillä jutuilla ymmärtää jotain. Tietenkin mä olisin osannut ymmärtää ilman noitakin, että E:llä pikataan ja näin. Mä olisin mennyt tuon sänkyyn nukkumaan, että ei huolen häivää, hyvää yötä ja sitä rataa, mutta... Tää peli ei oo samaa mieltä mun kans, eli... Oh. Oh, fuck me. Okei, mä kuulin äänen, että joku meni sängyn alle. Täällä on säkki pimeää. Joku meni sängyn alle. Mitä mun pitää tehdä täällä? Mä oon oikeesti vähän pihalla. Mä en ymmärrä tota lappua, siinä varmaan luki jotain akuuttia. Pitääkö mun katsoa sängyn alle? No ei varmaan pidä. Mä aloin ulos täältä talosta. Mitäkö tää pitää tehdä? Mennä takas tänne kenties? Mä vähän epäilen, että ei. Ilmeisesti mun pitää tuoda takaisin. Ei. Täällä on lukossa oleva ovi. Tääkin on lukossa nyt. Käveleekö joku tuolla tänne päin? Okei, tänne tulee joku! Oh shit! Okidoki, sinne ei pitänyt tehdä mitään. Mä olisin tietää, mitä siellä vipassa lapussa luki, mutta... Nähtävästi ei mitään tärkeää mulle muuta kuin, että joku lappu, missä oli verta. Eli varmaan joku, mitä mä nyt osaisin itse päästä suplia, että... täällä on joku kauhea... oli jotain joku vastaava ja blää, sitten kuoli ja jotain muuta yhtä outoa. Mutta näyttävästi tässä oli tämä peli, tämä oli todella lyhyt. Thanks for playing, olepa hyvä. Tämä oli aika karmaiseva peli. Todella kauniit grafiikat. Tämän takia mä tykkään japanilaisista kautta aasialaisista peleistä, koska ne on tehty niin kauniin näköisen. Grafiikat on niin aidon näköisen niin kuin tässäkin. Tämä näyttää, kun mä olisin ollut aidos niin kuin kylpyhuoneessa tässä pelissä, aidos makuuhuoneessa ja... Ainut mikä näyttänyt aidolta on se hirviö, mutta
haittaakse. Mulle kelpaa, että grafiikka ja tausta näyttää kauniilta. Mutta mä kuitenkin toivon, että tykkäsit tästä ja toivottavasti toi hirviö ei ihan pelottellut teitä liikaa. Ja antakaa myös peukkua ja tiedätkö kanavaa ja mennään taas ensi videossa. Moikka!